Suomessa almost an impression for example if you have a samurai sword they just know a samurai, eikö It's always a copy it's always so a copy mutta. you can take about the mental health of that person that what meets and ihmisen niinku mielenterveys one has that kind of sword että jos. Hänellä on semmoinen miekka. It's different in Japan. There are not much who practice that samurai old style. sillä ei ole paljon Japanissa, jotka harrastaa sitä samurai vanhaa tappaa. The in fighting, että tappelussa niin it's a purpose that you don't feel bad when you lose a limb. Et, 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 ei niinku tunnu miltä, kun menetät jäsenen. Et, uh, not to hurt op of, of, officer, ob, of, opposite person. Et, ei ole tarkoitus niinku satuttaa sille tällä vastustajia. You just kill him. Et, sinä vaan niinku tapaat sen. It, it, it's like a something what you have holy in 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 your country kind of like always it's just the way it is it is niinku samanlaista että kun teillä on joku pyhä niinku kotimaassa like here in Finland maybe some kind of suit old suit että niinku Suomessa joku kansallis puhuu, että se, se on vaan semmoinen. And from Japan you cannot uh, tag katana. It's, it's not allowed, että, että Japanista ei saa tuoda niitä oikeita, the real samurai, se on se, että ei oikeita samurai miekkyjä. And yeah. it's just the, the it is. Se, yeah, se, se vaan on tavalla.